Tässä on Pertti. Pertti on toimitusjohtaja ja koulutukseltaan diplomi-insinööri. Pertillä on vaimo ja 2 lasta. Pertti asuu omakotitalossa ja Pertillä on iso farmari Volvo. Mutta kuinka Pertistä oikein tuli sitä, mitä Pertti on? Kuinka Pertistä tuli diplomi-insinööri? Jo 30 vuotta sitten Pertti teki vanhemmistaan ylpeitä. Oho, miten sä nyt sait jo valmiiksi? Vautsi. Loteka Entri. Mitä? Pentti! Meidän Pena sanoi ekat sanansa! Mitä ne sanoo? Pertistä oli paljon hyötyä myös leikkikavereilleen. Mata hei, mitä tehdään? Mennäänkö lasteen mäkeen? Joo. Joo! Tattuko? Haijattunut. Vaarallinen, ei lasketa enää. Pertti kotia. Noniin, Nyt on mäki kun Joo. testaa. Hyvä. Mennään. Hyvä. Pertti oli ala-asteella taitava piirtäjä, vaikkakaan Pertin opettaja ei aina osannut arvostaa Pertin lahjoja. Onpas hieno talo. Hyvä Matti. Tähän on Pertti. Ja tässä on Masa. Jaha, Pertti onkin piirtänyt rakennuspiirustukset meidän talosta. Hyvä Pertti. Ylioppilaskirjoituksissa Pertti menestyi hyvin ja sai pitkästä matematiikasta täydet pisteet. Keväällä Pertti haki Tampereen teknilliselle yliopistolle, jossa tapasi paljon kaltaisiaan ja sai vihdoin päähänsä kauan kaipaamansa tupsulakin.